Tämä on tosi tarina. Hui, onpa hieno päivä. Taidan lähteä tallille. Mut hei, mihin mun kuuluu mennä? Ai niin, talli on tuolla. Jaksa juosta, pakko hidastaa. Okei, tää on vähän hidasta menoa, mut kyllä tää voittaa ton juoksemisen. No, nyt täytyy alkaa sit juoksee varmaankin. Et me ollaan joskus perilläkin. No, mennään täältä. Onko mä nyt ihan kaunis? Vai onko mä sellainen nällöt? No, ainakin omasta mielestäni mä oon ihan ok. Mut hei, eikö tässä saa sen oman hevosen? Jee muuten. Mun täytyy koiratsastaa se heti. Mut hei, hänellä on... mitä asiaa sulla? Mitä asia sulla on? No, että odottelinkin sinua vain, että siitä koiratsastamista. No joo. Tulin just, mä vähän nukuin pommiin kyllä. Joo, ei haittaa. Hevosesi Molly on tuolla. Okei, selvä, kiitos. Menen hakemaan häntä. Missä se on? Missä hän on? Heippa Sepeliini. Sä et oo kyllä mun. Mutta ei kai se minua haittaa. Hän on kuitenkin ihan sypö. Hän on mukaan tallin nimikkapuolelle Kaarina. Tässä on joku. Ja täällä on niinku, hei minun heppa. Se onkin varustettu jo valmiiksi. No, mietin vielä. Muista katsoa kakkosjakso.